perro. No blue! Vittu mitään vaikeemmin mä tarvitaan. Mut otetaan! Oh! Vähän hurjat. Ei saari! Hurjemmaks näin jäkki. Noin. Noin siinä. Mut ei tosiaankaan yhtään kiva. Kiva vastus niin. Mistä toi jäi? Swordmaster! Täällä on joku jää. Yeah. The first floor is completely shrouded by ice wall. Reaching the door to return it to town is an impossible dream. Jaa. Sitten vaan, että... Jes. Ei hirveästi vaihtoehtoja varmaankaan. En muista mitä tää teki tää. Ai se on päällä. Sitten. Oho. Eka kerta tosi hyvin vastuksen. Tännekö meidän pitää tulla? No, en tiedä. Näköjään. Let me guess. Oh, yes. Lordy. Set. Ei yhtään hyvä mätkikä tässä ollenkaan. Perhana mä näkisin jotain. Teleporttaa sitä ilmallista. Ei se ole kirjoittaa. Kiitos. Sneak. Tänne näin käydäänkin tuot wormin talteen. Hypätään banzai! Tää olisi tehtävä, kun mua nyt ei oikeesti kiinnosta käytteitä. Päästään... ...tänne. Taiks tästä vaikka? Suunnat olivat erittäin monitasoiset. En mä nyt ihan väärässä aineen taistelua. Yllättävää kyllä. Oops.
Hienosti ja svengas. Noin, päästiin tänne puolelle. Matka jatkuu.